for ens, dance, putted upperbelt. Miners Majori haastaa legendaarisia. Nyt isos liigas niinku Roosberg. Suomalais rättii maailmanluokan kaliberis. 2 lasi maitoa ja 1 lasi piimää. Ei se kylvää ja ei se siittää. Natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Allu on valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hiustyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis miki puudottaa. Airia City pojas kentil, mut ei kansaitli peli kentil. Kynäri kansa tietää ketkä on nää JMC. Pistää ykkösel päihin. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Easy for ens, dance, putted upperbelt. Another one out of the hats and can make it more competitive for free. And Sergei's flank is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and X7 will punish him. Alexi doesn't even allow him, and they're all ready to rock and roll. Easy for ens, dance, putted upperbelt.